Nyt tämä sosiaalinen media, missä minä nytkin olen parasta aikaa, säännöt, että mitä siellä voi sanoa. Ja tämä on otettu esille minun persoonan mukana, koska minä olen myös virassa oleva poliisi. Ja on kyselty tämmöisiä asioita, että voiko poliisi ylipäätään sanoa, ottaa kantaa mihinkään. Niin minä olen ajatellut sen tällä tavalla, että vaikka minä olen poliisi, niin on joitakin asioita, että niin kuin esimerkiksi hengellinen vakaumus, niin ne ei millään tavalla poissulje sitä, että minä siviilissä sitä harjoitan sitä hengellistä vakaumusta, niin puhun vaan siitä. Se, että sulla on korvien välissä joku ajatus, se on ihan eri asia kuin se, että saako sitä tuoda ulos. Sellainen ei ole mielipiteen vapautta. Tai sellainen ei ole mielipiteen vapautta, että sitä ei saa sanoa. Sen ymmärtää apinakin. Mutta nämä asiat, mä olen luullut, että ihmiset on niin kuin ymmärtävät sen, että kun minä en virkapuvun päällä ole koskaan ottanut mihinkään muuhun kantaa kuin niin poliisin työhön, joka minulla on käsillä. En ole koskaan ollut epäiltynä rikoksesta, mitä tuomittu, mistä rikoksesta minut on itse asiassa palkittu niin kuin poliisin työstä. Että olen toiminut hyvin, olen saanut hyvin paljon palautetta jopa vähemmistöryhmiltä. Hyvinkin paljon palautetta erilaisilta vähemmistöryhmiltä, kun olen aina pyrkinyt olemaan erityisen tasapuolinen. Kun katson taaksepäin sitä minun uraani, niin en hirveästi voi sanoa, että mikään minun asia, mitä minä niin vakaumuksessani sotisi millään lailla sitä vastaan, mitä minä poliisissa teen. Kun mä ajattelen sitä, että kun mä poliisin virkapuvun päältä ja mä menen kotiin, niin mulla on ollut sellainen kyky, että mä unohdan kokonaan kaiken, mitä sinä päivänä on tapahtunut. Mä en jää niitä vatvomaan. Niitä on aika paljon ollut niitä asioita, vainajia valtavasti ja riitoja. Lyykkiposkella verta, tappouhkauksia, itseen kohdistunutta väkivaltaa ja kaikkea tuommoista, niin ne ei ole minua jäänyt mietittää jostain kumman syystä. Se vaan on semmoinen jonkunlainen kyky, että ei ole tarvinnut ressata niitä itsellä. Olen mennyt urheilemaan ja olen ollut perheeni kanssa ja niin poispäin. Olen sitten ajatellut, että mä voin myös omia mielipiteitäni sanoa sillä tavalla, että jokainen ymmärtää, että se ei ole poliisin mielipide, poliisin instituutiona mielipide, että minä jossain olen sanonut olevani jotain mieltä. Ja sanomattakin on selvää, että poliisin työssä ollessani työvuorossa poliisin vaatteet päällä en ole koskaan niin sanonut mitään sellaista, mikä olisi niin kuin sopimatonta, mikä voisi asettaa poliisin puolueettomuuden vaaraan. Mutta jos ollaan todellakin sitä mieltä, että poliisi ei saa ottaa kantaa poliittisiin aiheisiin, niin se olisi ihan kiva, että siitä sanottaisiin. Ja se niin kuin yksityiskohtaisesti, että ei saa sanoa yhtään, mitä se olisi paljon helpompaa kuin sellainen limbo niin sanotusti, jossa niin sitä koko ajan mietitään, no mitä saa sanoa, tuota ei saa sanoa ja niin poispäin. Että se poliisi olisi poikkeus kansasta. Mutta todellakin, kun olen toiminut siellä, niin mä en ole ikinä ottanut esille vakaumusta, enkä ole, en ole puhunut mitään politiikkaa missään. Enkä ole ottanut sellaisiin asioihin kantaa. Ja itse asiassa voin sanoa tällä tavalla, että kaikki nämä somemyrskyt, mitä on tullut, niin ne on kyllä tullut ihan niin kuin sillä tavalla, että ne on pistänyt miettimään, että mitä ne ajaa semmoiset asiat. Koska mä oon saanut myös hirveän paljon kommenttia siitä, että ihan kiva, että on ollut vähän eri mieltä tuosta, mutta ihan hieno kun sanoit. Ja paljon on ollut myös sellaista vuoropuhelua, että voisitko selittää minulle, mikä on mielestäni hienoa, että joku kirjoittaa, vaivautuu kirjoittaa, että voisitko selittää, että miksi sinä ajattelet noin. Ja ei siellä ole kukaan kysynyt, että miksi poliisi ajattelee noin. Kun minä en ole koskaan sanonut poliisin instituutiona ajattelevan noin, mutta ilmeisesti tämä on liian vaikea asia joillekin niin kuin käsittää. Minä vielä toistan sen, että poliisi-instituutiona ei ole sama asia kuin yksittäinen poliisivapaa-aja. Toki
poliisilla on käyttäytymisvelvoite. Mitä tällä käyttäytymisvelvoitteella tarkoitetaan? Sillä tarkoitetaan sitä, että poliisin pitää käyttäytyä siten, että se poliisin arvo ei siitä kärsi. Poliisin arvoa ei kärsi sitä, että ympäripäissään tuolla niin kaupungilla olet ja kaatuilet ja ajatat vahingosta esimerkiksi. Mutta uskon poliisin arvon niin kestävän sitä, että ihmisillä on erilaisia mielipiteitä. Näin niin kuin sanotaanko karkeasti sanotaan.